Tervetuloa uudelle videolle. Tällä videolla tehdään tähän pandaan ovipahvihommia. Valmistetaan niitä ja katsotaan mitä kaikkea muuta keksitään. Tai ainakin tehdään ovipahvit. Ja voi ilokseni kertoa, että panda on nyt valittu seuraavaan autonäyttelyyn, joka on Raahessa heinäkuun alussa. Eli semmonen kuin Raahe Motor Show. Sinne voi ostaa lippuja tuolta tiketti.fistä. Käykää ehdottomasti jo ostamassa ja tulkaa katsomaan pandaa paikan päälle. Ja tietysti äänestää panda voittoa siellä. Ja on tapahtumassa myös hukkaworks-tarroja ja katsotaan mitä kaikkea muuta mä keksin. Tai ainakin tarroja on jaossa. Mutta lähdetäänpä tästä tekemään sitten ovipahveja. Aloitetaan homma tämä ovipahviirotuksella. Sehän on kiinni tosta. Tuolla yhdellä ristipääruuvilla ja sitten näistä 5. Ja tää alareuna on tuollaisella listan päällä tuolla. Mutta nää ei lähde ehjänä irti nää. Joutuu käyttämään väkivaltaa varaa aika paljon. Mutta otetaan nyt tuo veivi tosta eka. Saada lähteekö se pyörii mukaan. No lähteehän se. Käytäs jalkaan. Oppa nyt. Otas ne talkut tonne. Tuuppas nyt sieltä. No. Nyt tätä ruveta vääntelen näitä. Peilaan tämmöisellä. On muuten hieno oikein V-partsilla tilattu. Tää onko nää niin tiukka, ettei tääkään oikein mahu. No niin, sitten. Ihme, lähti ehjän. Nää on kyllä ollut niin huonoja lähtee. Nää oli tiukassa. Läpi tosta. Onneksi tässä ollaan uusia tekemässä. Noin. Ja tää alareuna tosiaan on vaan tämmönen, tarkennappa, tämmönen lista. Eli pitää muistaa, että tänne niin sanotusti sisäänpään tulee tuo pahvi ja ulompaan tulee sitten tää kouru täällä. Laitetaan veivi saman tien takaisin, niin pysyy auto kumminkin käyttökelpoisena koko ajan. Kyllähän tällä pystyy ajaa, vaikka ei nyt pahveja tossa on. Varmaan hieman meteliä vaan tulee enempi, mutta ei mitään väliä. No, nyt mä nyppäsen toiselta puolelta. Tuo kuskipuoli on mulle joskus irti ollutkin, että mä siihen jo aikaisemmin yhden variaation tehnyt ovipahveista, mikä ei mihinkään videolle tullut, koska siitä ei tullut hyvä. Eli siinä on tinnit on jo kertaalleen vaihdettu. Nyt tois toinenkin etunen irti. Sitten siirrytään tänne taakse. Eli täällä on tällaiset pitemmät. Täältä pitää poistaa turvavyöt, nämä lukot. Mä tonne jo räikän laitoin. Silloin 17 ne pitää vyötä vetää ulos, että saa ton hylsyn tonne. Ja laitetaan nekin sitten takaisin, kun on irrotettu tää täältä. Niin kuin näkee, se on mulla jo joskus irti ollutkin, kun tehtiin tänne niitä johtohommia aikaisemmilla videoilla. Sitten täällä on tämmönen, tässä on varmaan ollut takalasin pyyhkiä moottori. Mä en oo sitä pois ottanut. Sen on ottanut edellinen omistaja. Mä olettaisin, että tää reikä on sitä varten. Eli kun tehdään uusia, niin suoristaan tää tästä. Ja tää ei paljon kiinni täällä olekaan. Siellä on muutama tonne klipsi. Niin otetaan sekin pois. Mutta mä otan nyt nämä tästä. Tämän ja tonne ensin. Otetaan sitten tuo.
No niin, nyt olisi takaisin poistettu ja sitten meillä olisi vielä vuorossa tämä. Tämä ei ole mulla koskaan irti ollut. Tuolla näkyy alkuperäinen tinni. Ne on yleensä lujas, nämä vaaleat. Niin, hajos. Joo, tämäkin hajos. Meillä olisi 4 tinniä. Tehän ton tuolta. Tässä vähän näette syytä, miksi mä näitä teuusiksi. Nämä on tämmösiä. Ja nämä takaisinkin. Nämä oli molemmat niinkö. Täältä puuttuu iso palanen. Ja niin puuttuu myös tästäkin. Tänä ei kumpikaan niinkö täysmittaisia, että ne ei mennyt ihan tonne perille saakka. Niin siihen pitää sitten mitata se sopivan mittaiseksi ja sitten tehdä hahalo tolle turovyölle. Meinattavaa leikkaa siihen tulevaan levyyn sellaisen rannun näin, mistä tuo turovyö menee sitten läpi. Nyt ne olisi sommiteltu kaikki tuollaisen ohuen vanerin päälle. Tää oli tosiaan jotain käytettyä vaneria, mutta tosi siistiä. Ei ole mitään puureikiä eikä mitään oksareikiä eikä semmosia. Ihan vähän joutuu näistä takapahveista niistään täältä reunasta, että sai nää mahtuun tähän kaikki. Muuten ne ei olisi mahtunut. Että nyt tämä on etu ja tuo etu, niin ne pysyy ehjänä, että takimaista joutuu ihan vähän ottaa reunasta pois. Ja takimaista jätin tänne tätä ylimääräistä, niin leikataan ne sitten sopivaan mittaan. Mutta nyt eka piirretään ne siihen, sitten leikellään ja nämä ylipitkäksi ja sitten lyhennetään ne sopivaksi. Nehän on, tää on. Eli ne tulee johonkin tohon asti olemaan sitten nämä takimaista. Eli tää ja tuo. Mäpä nyt piirtelee sen siihen, niin katsellaan minkä näköinen tulee. No niin, nyt ne on siihen kaikki piirrettynä. Eli tää on taka, tuo on toinen etu, toinen taka, etu, taka. Ja piirrettiin tänne. Pojankaan jatkettiin tätä. Käytiin autosta ottaa semmonen noin mitta. Ja piirrettiin tänne itse. Tännehän tulee sitten se viiste sille turvavyölle. Mutta ei tehdä niitä vielä ennen kuin ne on muuten leikattu ja mitattu, että ne sopii, niin tehdään se sitten viimeisenä. Ja kokeilinkin tuohon kuviosahalla vähän leikata jo, että kuinka se repii. Mutta ei ainakaan vielä repinyt. Hiljaa vaan työntää. Ja sitten vaan ei pidä mitään kiirettä. Tässä menee jonkun aikaa, kun ne ajelee. Mutta semmoiset niistä ne olisi tulossa. Nyt ne olisi kaikki leikattu. Eihän tuolla kuviosahalla koskaan suoraan saa, niin kuin tossakin menee vähän tällaista monttua. Mutta mä ajan ne vielä hiomakoneella nuo reunat läpi. Katsotaan joku karkea paperi. Ehkä 120 tai 80 tai jotain. Niin ajetaan kaikki reunat läpi sillä. Niin katsotaan sitten minkälainen on lopputulos. Hioin pikaisesti kaikista reunat 80 läpi koneella ensin. Vähän enimpiä ja sitten käsin loput. Tarkoitus ei ole vielä tehdä viimeistelypintaa, vaan saada noita koneenjälkiä pois. Heitin näitä tuovipahvit tuohon levyjen päälle. Näyttäisi, että tosta pitää ottaa vähän pois. Mutta otetaan se vasta sitten, kun nähdään miten se istuu. Täälläkin on vähän ylimääräistä. Mutta nyt meidän pitäisi tehdä nämä
veivien reijät näin. Ja tehdään ne tää reikä on paljon isompi, mutta toi. No, en tiedä. Mutta tehdään ne semmoisella porkkanaterällä. Ja taitaan tehdä ne ihan vaan tässä paikallaan. Pistetään tämmöisellä puristamalla tuo tohon kiinni ja teräytään siihen reikä. Ensimmäistä sovitettu ja paikalle. Tämä istuu tänne kyllä ihan ok, kun laittaa tuohon vaan kiinnikkeen. Veivireikä oli just oikein kokoinen. Tuo lista meni tonne. Mutta täällä se oli liian pitkä. Se ei mene tonne uraan. Eli sitten pitää ottaa tuollainen muutama milli pois. Muuten se on varmaan aika hyvä. Tässä se menee aika naftisti, mutta se varmaan menee vielä alaspäin sitten, kun sen saa vaan tosta. No niin, nyt se istuisi siihen, kun vaan painaa se tonne uraan. Otin tosiaan tosta vähän pois. Että tää olisi niinkö lopullista hiontaa ja pintakäsittelyä vaille. Vielä olisi 4 kappaletta. Tää toinen puoli istuu täältä ihan hyvin. Ei muuta kuin tuohon vaan sitten kiinnikkeet. Mutta tää nurkka mulla kääntyy vähän liian jyrkästi. Eli tosta pitää vähän pyöristää enemmän, niin sit se menee tonne koloon. Ei ollut paljastakin. Noin, nyt se istuu siihen. Niinkö pitääkin. Vielähän tietysti hiotaan nämä karkeudet pois. Tää on tällaista karkeaa sovittelua muuten. No nyt sekin olisi niinkö lopullista pintakäsittelyä. Ja tietysti hiomista vailla. Siirrytään taakse seuraavaksi. Takana varmasti onkin vähän enempää hommaa sitten, kun siellä sitä pituutta pitää itse mitata ja sitten on turvavyöhommia ja kaikkia. Mutta ennen kuin sovitellaan niitä muuta, niin taitaa tehdä niitä turvavöille, niille rullille reijät. Nyt se olisi siinä mallailtuna. Eli tähän tulee se turvavyö. Onko se joku sellainen holkki, keskitystappi, mikä, ja tuohon tulee se pultti. Ja nyt se on niin, että se tulee joka reunasta ihan hituuseen yli. Eli se pitäisi olla aika hyvin keskitettynä. Ja täällä päässä on tosiaan nyt sitä ylimääräistä. Ja tänne tehdään sitten se hahlo. Voisiko se sitten niin tosta tonne. Katsotaan se. Mutta tehdään nyt nuo eka. Niin sitten katsotaan miten tuo pää istuu. Ja pitääkö tuolta vielä ottaa pois tai jotain. Mutta mä poraan nyt ne reijät näihin molempiin. Niin käydään sitten sovittamassa. Ei ihan suoritamme tämäkään, mutta sehän nyt oli vähän arvattavissakin. Ja nyt mulla on siellä tällainen kohistustappi, ettei tarvitse turvavyötä laittaa ees takaisin. Että se pitää se siinä suunnilleen paikallaan.
Tätä kulmaa pitää pyöristää ja ehkä vähän totakin. Täällä se istuu kohtuu hyvin. Tuollakin tuo alakulma on vähän liian kanttinen, sitäkin vähän pois. Pituus on hyvä. Ja sitten pitäisi keksiä sitten minkälainen viiva tuohon tehtäisiin. Jos siihen poraisi reijää ja vetäisi siitä 2 viivaa, näitä sitten puuttuu sellainen pieni suikale. Sen kärpäsin. Että mikä se olisi sitten se oikea kohta. Jostain tosta tonne voisi olla hyvä. Se ei tule ihan suoraan, sitä ei voi laittaa näin, kun tää vyö menee pinossa. Niin. Tässä kai se laittaa vaikka suunnilleen tuosta puolesta välistä tää levyä. Ja sitten tonne päin jonkun verran. Mutta ei se turvavyökään välttämättä osu siihen silloinkaan takaisella. Se menee kumminkin aika täällä. Se on vähän, että mihin kohti se nyt haluaa. Ei sitä nyt ihan näinkään pitkään haluaisi tehdä. Jaa. Mä teen siihen jonkunlaisen, niin kopioijaan sitä tuolle toiselle puolelle kanssa. Tommonen siitä nyt tuli. Porasin tosiaan reijän vaan tonne. Noin arviot, missä se voisi olla. Ja siitä pieni viiste tonne. Nyt se vyö istuu siihen kohtuu hyvin. Ihan tää ei mene perille asti, kun täällä on tää pelti vähän rutuussa. Niin pitää sitten kun kiinnittää näitä, niin vääntää sitä piheillä tai vasaralla tai jollain vähän suorammaksi. En tiedä mitä se on joskus tapahtunut, kun se on vinossa. Mutta muuten se otin tosiaan tuoltakin vähän pois, niin ei se nyt ihan sama muoto oo, mutta sinne päin. Että muuten se sitten on siihen istuu. Nyt pitäisi vaan tehdä sitten toiselle puolelle samanlainen. Nyt ne olisi kaikki sovitettu niin, että ne menee. Tosiaan tein siihen toisenkin samanlaisen hahlo. Onko se sitten tuolla? Tuosta pitää vähän pyöristää vielä. Mutta tosiaan nyt ne menee kaikki paikalleen. Vielä niihin pitäisi porata sitten kiinnitysreijät. Ostin tällaisia ruuveja. Ja sitten laitan tämmöisillä, ettei tuu niitä alkuperäisiä kiinnikkeitä enää. Kun ne pääsee pärisemään ja heilumaan, niin vetään tämmöisillä näin kiinni. Niin nyt pitäisi merkata sitten, että mihin näitä ruuveja laitetaan. Periaatteessa se riittää, kun tekee yhden tällaisen ja yhden oven. Ja sitten tähän tulevan, niin sitten voi kopioida vaan ne, koska onhan ne ihan symmetrisiä. Toivottavasti. Mutta joo, mäpä merkkailen niin kohdat ja poraillaan reijät ja sen jälkeen päästään sitten hiontahommiin. Nyt ne on sammuttu reikiä täyteen. Eteen tuli 6 reikää ja takaa tuliko niitä nyt sitten 9. Ja sitten tähän tuli tää takaluukku. Siinä on 3. Eli 9 se on siinäkin. Seuraavaksi ne pitäisi hioa. Mä en tiedä kuvaako mä sitäkään, se on vaan hiomista, niin ei tuu niin hirveän pitkä video tästäkään. Ei noita hyttysiä pörrää täällä tallissa. Niitä mä vaan täällä huijan. Niin, jos ne hiois nyt läpi, en mä tiedä sitä näkyvää puolta vielä kovin tarkasti. Mä tosiaan pintakäsittelen myös taustapuolen, ettei se imisi kosteutta niin helpolla. Eli en taida tuota näkyvää puolta vielä hioa. Mitähän mä tän tekisin? Koska mä joudun pitää tästä väärinpäin, kun mä käsittelen sen toisen puolen, ettei tuu sitten jälkeen, niin ehkä se kannattaa vasta sitten hioa. Että periaatteessahan nää pystyisi jo nyt pintakäsitellä. Mä oon merkannut tänne mitkä on taustat, koska eihän tänne tarvi mitään sen kummempia pohjaa tehdä. Kunhan siihen vaan saa yhden kerroksen. Muualle tulee sitten useampi kerros näille näkyville puolille, mutta ehkä mä hioon ne vasta sitten tosiaan kun ennen sitä pintakäsittelyä. Että nämä tosiaan pintakäsitellään vaan lakalla. Että saadaan tuohon vaneeriin kiiltoa. Moni oli sitä mieltä, ketä kysyy, että kannattaa tummentaa näitä. Mutta kun on sisältä muutenkin vaaleja, niin tehdään näistäkin vaaleat. Eli vetää 1 kerros tuonne taakse.
pensselillä siis. Ja sen jälkeen, kun ne on kuivat, niin käännetään ne hiotaan pinnat. Sitten vedetään ainakin 2 kerrosta toiseen puolelle, ehkä 3kin. Katsotaan, mitä se rupeaa näyttää. Mutta nyt nämä pitäisi olla kaikki taustapuolia. Kyllä. Eli vetästään niihin nyt se 1 kerros ja jätetään kuivua. Kuivumisaikana mä lähden käymään tuossa Kokkolassa asioilla, niin saatella rauhaksi ja kuivua. Katsotaan, jos saata sillalla sitten veettyä tänään vielä eka kerros pintaan. Riippuu kuinka nopeasti tuo lähtee tuosta kuivumaan. Nyt niissä olisi 1 kerros tosiaan tällä taustapuolella. Huomaa, että nämä 2 mä vein eka, niin se rupeaa jo imemään itteensä sitä. Niin se kiilto lähtee siitä. Taas tää, mikä on viimeisimpinä veetty, niin se vielä kiiltää aika paljon. Eli nää kyllä näköjään imee aika paljon tätä lakkaa. Niin sen takia on hyvä, että niitä kerroksia tulee monta. Ja olisi hyvä, tai taian tehdäkin niin, että tuo näkyvä puoli, että vetää 1 paksu kerros eka, sitten kevyt välihionta, sitten siihen pari kerrosta sitten vielä päälle. Sen ei pitäisi imeä sitä sitten ainakaan niin paljon enää. Tää tosiaan imeytyy tänne ihan kokonaan. Ei enää paljon kiillä verrattuna vaikka tohon. Ja tässä on kiiltoa paljon enempi. Ja ei tosiaan ime tasaisesti. Enkä mä kyllä tasaisesti laittanutkaan tätä lakkaa. Kunhan tää nyt vaan ehkä siis sen, että kosteus ei niin helposti pääsisi tonne huokosiin. Tää pandan kulutus kyllä tosi minimaalinen, että tosiaan viime viikonloppuna oli siellä reissussa, eli lähin Lohtajalta, eli sitten Kalajoelle Hiekkasärkille ja siellä eli jonkun aikaa ja sitten Kalajoen keskustaa, siellä vähän rundia ja sitten Raahesta takaisin Kalajoelle, sieltä Kärkisiin ja Kärkisistä sitten takaisin Lohtajalle. Ja mä tankkasin siis lähtiessä 50 eurolla ja se oli liikaa, eli se vähän vuosi silloin ulos. Tässä ei tosiaan bensamittari toimi, niin silloinkin mä tankkasin niin yli täyteen. Ja nyt tosiaan kävin tankkaa nyt 30, eli sillä sai joku 14 litraa, vähän vajaa. Eli se on taas yli täynnä. Eli ei se ole vienyt sillä mun seikkailureissulla niin joku sen 14 litraa. Ja siinä kumminkin tuli aika paljon kilometrejä. On tässä kyllä todella pieni kulutus. Ja nytkin tässä Kokkolassa pörräilen. Oottelen tyttöä asioilta. Todella hiasta kuivuun tuo lakka. Siitä on nyt 6 tuntia, ehkä vähän reilukin, kun mä kävin nää lakkaa. Vieläkin tuntuu, että siellä täällä märkiä kohtia. Mutta nyt mun kyllä täytyy ruveta tekemään tuota toista puolta, että saa sen kuivumaan, niin päästään huomenna jatkaa sitten lisäkerroksia. Niin pakko saada tälle päivälle tähänkin 1 kerros tehtyä. Mä nyt 80 paperilla otan näitä mun leikattuja kohtia, mitä mä leuin leikkaa, kun sovitettiin niitä. Ja sitten 320 ajan tämän suoran pinnan. Niin pääsee sitten lakka kuivuu. Aika paljon se muuten tummu. Vertaan nyt näitä. Ja tähän tulee kerroksia näillä näkymin 3. Mä rupean hommiin.
Nyt ne olisi kaikki pyyhitty läpi koneella. Tuolla 320, 80 käyttää hyvin vähän, että ihan muutamaan kohtaan. Vähän se on nyt tommonen laikukas, kun sitä lakkaa on mennyt yli. Mutta toivotaan, että se sitten tasoittuu. Nyt pitäisi varmaan pyyhkäistä pölyjä niistä. Mun pitäisi saada lakka tuonne reunaankin, että joutuu aika sotkusta hommaa. Pitäisikö mun laittaa joku palikka siihen alle, vetää yksi kerrallaan ja sitten takas pöydälle. Ehkä mä kokeilen niin. Pitää joku liinakin kaivaa jostain. Tein yhden testikappaleen. Kuvataan teille nyt sitten seuraava kappale. Eli mulla on täällä lankku alla. Kierrä eka reunat. Ja tämmöset kaikki nimperit ja reunat. Ja nää kyllä menee sitten kun vetää tasaisesti. Ja sitten mä nostan sen tonne ja otan seuraava. Se oli se ensimmäinen kerros kuivannut. On tosiaan kuivas yli, niin nyt niin tehdään sitten välihionta 320 ihan käsiin vaan kevyesti. Saadaan näistä puun syystä niin sanotusti karvat hiottua tasaiseksi. Tulee parempi lopputulos ja tietysti parempi tarttuvuuskin. Ei tätä on tosiaan ihan imennyt sen koko lakaan tonne sisuksiinsa niin sanotusti. Niin välihionta tekee tässä vaiheessa oikein hyvää. Katsotaan sitten tehdäänkö muihin kerroksiin, mutta ainakin nyt tähän. Ja tosiaan ihan kevyt hiontavaa, ei ole tarkoitus poistaa sitä lakkaa siitä, vaan tarkoitus on poistaa niin sanotusti karvat ja tietysti pölykin mikä sitten tulee. Mä nyt pyyhkäsin ne vielä paperilla läpi ja pyyhkäsen sitten vielä uudestaan ennen kuin laitetaan uuden kerroksen, että saadaan mahdollisimman vähän pölyä niihin. Ja tuo hionta kyllä teki tuosta pinnasta paljon paremman, on paljon tasaisempi, paljon sileempi. Että kyllä kannattaa tehdä tuo välihionta tuohon. Mutta katsotaan tehdäänkö kaikkiin kerroksiin. Mutta ainakin tähän ja uskoisin, että seuraavaan. Eli kuinka monta kerrosta tähän nyt tulee. En tiedä. Jatketaan niin kauan, että sitten tulee sitä pinnasta tasaisen kiiltävä. Mutta mäpä vetän sen tähän nyt kaikki yhden kerroksen lisää, niin katsotaan lopputulosta sitten illalla, mitä se rupeaa näyttää. Siinä olisi kerros numero 2 kuivunut, tai 8 tuntia. Aika hyvä se rupeaa jo olemaan. Vähän tommosia kuivia kohtia siellä on. Tähän mä saisin vähän peilattua sitä. Mutta vähän joissain kohti on kuivaa vielä, mutta rupeaa kiiltoa ja tulee ja erottuu nuo puun syyt. Mutta laittaa siihen vielä pari kerrosta. Mä vetän sen nyt siihen 3. kerroksen siis ja saa yö yli kuivua ja huomenna aamuna vetää sitten 4. kerros ja katsotaan mitä sitten rupeaa näyttää. Enemmän mä pistä liikaa kerroksia, mitä liian vähän. Hyvä kun mä aluksi puhuin videota laitetaan 2 ja sitten 3 ja sitten 4 ja katsotaan tuleeko vielä 5. Vetää sen siihen nyt sen 3. Ja
tullaan aamulla katsoa, mitä se sitten näyttää. No niin, olisikohan se 3. kerros kuiva. Ja on nyt kuivannut se ainakin 12 tuntia. Katsotaan miltä ne nyt näyttää, että onko niihin tullut kiiltoa. Ja onko se vaneri vieläkin mennyt sitä lakkaa itteensä. Kyllähän niihin on ruvennut kiiltoa tulee. Ehkä se vieläkin on paikoitteilla vähän imennyt vielä sitä. Mutta laitetaan nyt 4. kerros ja katsotaan sitten, tarviiko vielä sen jälkeen laittaa lisää. Semmoista hommaa tuo lakkaus on. Ei siinä saa mitään kiirettä pitää, että 25 minuuttia tuo timelapsi tuossa pyörii, että se on 5 minuuttia per osa. Ja tosiaan valolla mä katoin ne kaikkien läpi sen jälkeen kun oli lakannut, ettei niihin jää kuivia kohtia. Niin kuin näitte, että välillä siellä jäi, että noihin saat asattua sitten saa mahdollisimman hyvän pinnan. Eihän tämmöisessä pölyisessä tallissa voi tulla ihan priimaa, mutta tehdään niin hyvää kuin voi. Et kyllä ainakin tossakin pystyisi vielä väliin hioa, mutta siinä on se riski, että sinne tulee sitten hiomajälkiä. Että kun nyt niissä ei ole hiomajälkiä, niin mä en rupea niitä väliin hiomaan. Mutta ne kyllä vois väliin hioa. Saisi kaikki pikkuroskat pois. Mutta ehkä enemmän on hyväksy ne pikkuroskat, mitä sen, että siinä olisi hiomajälkiä. Nyt tullaan illalla vielä katsoa, miten ne näyttää. Laitaanko lisää kerroksia vai onko ne hyvät noin. No niin, nyt se olisi 4. kerros kuiva ja eikä se nyt rupea ole halutunlainen. En tiedä saako täällä yhtään taltioitua sitä kiiltoa, mitä näissä on, mutta kiiltävät kyllä mun mielestä todella hyvin. Eikä ole nyt kuivia kohtiakaan, mitä oli aikaisemmin. Roskiahan niissä on, tuommoista hientapölyä. Mutta
Se nyt ei haittaa mua. Mun mielestä näistä kyllä tuli todella tyylikkäät. Vieläkö saa ajaa ne paikalleen? Tossa ehkä vähän näkyy, että tosiaan on kiiltoa. Kyllä nämä puutyöt on vaan paljon mukavempia mitä metallityöt. Joo, aina vähän sitä mistä kukin tykkäät. Mä oon enempi puuihmisiä. Ehkä se tuohon seikkailuun ja retkeilyynkin liittyy se, että tykkää enempi värkännuista puista. Jotenkin paljon mukavampi tehdä tuollaista yksinkertaista ja sanotaanko, että käänjälki näkyy aika nopeasti. Mutta semmoinen valitettava asiahan tässä nyt on, että nyt ollaan jo pitkästi lauantai-illassa ja tää videohan julkaistaan, tai on julkaistu teille sunnuntai-aamuna, niin nyt asennus nyt ei tullut tälle videolle. Mutta näette sitten seuraavalla videolla minkälaista niistä tuli oikein paikallaan. Mä annan itse nyt kuivua tuossa vielä pari päivää. Jos mä olisin nyt mennyt ne asentaan, niin olisi mun sattua vahinkoja, että se olisikin, eikä olekaan ihan täysin kuiva, niin parempi kun nyt ovat tuossa vielä pari päivää. Sitten mä laitan ne paikalleen ja te näette sen sitten ensi viikolla. Ja ensi viikolla tehdään myös lisää sisusta eteenpäin. En mä vielä kerro mitä on tulossa, mutta sanotaan, että suunnitelmia on kyllä kovasti. Mutta keskiviikkona teille tulee taas vaunuvideota ja sen sunnuntaina taas pandavideota, että näenpä siis viikon päästä. Ei kun siis muutaman päivän päästä. Viikon päästä näkee ne, jotka katsoo vaan pandavideoita. Mutta joo, eiköhän se ole sitten. Moro!